Haastattelussa on Nokian kaupunginvaltuuston toinen varapuheenjohtaja Taina Nuutinen. Tervetuloa haastatteluun. Kiitos. Aloitetaan sellaisella kysymyksellä, että jos Nokia olisi tulevaisuudessa osa Suur-Tamperetta, niin millaiset olisivat alueellisen itsenäisyyden menettämisen merkitykset mahdollisesti sitten nokialaisille? No osiltaan varmaan suuret ja kokonaisuudessaan laaja olisi se merkityksen menettäminen. Aina kun lähdetään tämmöisiin isompiin organisaatioihin, niin tietysti päätöksenteko ikään kuin karkaa sieltä läheltä kauemmas. Ja jos nyt omaleimaisuutta ajattelee, niin Nokiallahan on paljon sellaisia asioita, millä ei ole suurta merkitystä esimerkiksi Tampereelle, mutta meille nokialaisille on. Että kyllä koen, että olisi suuret menetykset. Yhdessä semmoinen Nokian vahvuus liittyy sitten myöskin siihen, että tämä väestöllinen koko suhteessa tehtäviin päätöksiin on aika pieni. Pienen kunnan edut on täällä näkyvillä. Mutta nyt sitten jos ajatellaan sitä, että Nokia olisi osa isompaa kokonaisuutta, niin mitäs tällaiselle tavalle tehdä tällaisia ketteriä päätöksiä sitten saattaisi tapahtua? No se varmasti hidastuisi ensinnäkin se päätöksenteko ja tietysti uhkana on, että byrokratia lisääntyisi. Sitten se päätöksen tekeminen ei olisi ehkä enää niin vuorovaikutteista kuntalaisten kanssa, koska niin kuin äskenkin sanoin, niin isossa organisaatiossa se päättäminen saattaa mennä aika kasvottomaksi ja ihmisistä tulee ikään kuin tämmöisiä numeroita papereilla, eikä ajatella sitä, mitä se todella tarkoittaa siellä ruohonjuuritasolla. Että pienessä kunnassa on paljon etuja ja Nokia nyt ei ole ihan pieni kuitenkaan, että mun mielestä meillä on ollut ihan hyvä tapa ja nopeakin tapa tehdä päätöksiä. No semmoinenkin asia on sitten olemassaan, että kun puhutaan itsenäistä kunnista, niin niissä voidaan tehdä asioita ja kokeilla asioita ja siirtää niitä sitten ehkäpä kokeilun jälkeen muihin kuntiin. Niin eikö tällainenkin nyt olisi ollut yksi semmoinen vaihtoehto lähteä tätä uudistusta kaikkineen tekemään? Varmaan osittain olisi ollut ihan hyväkin vaihtoehto, että tämä nyt, jos ajatellaan tätä kuntarakenneuudistusselvitystä, niin se on aika surullista, että siitä on niin kuin kunnat jätetty kokonaan jo selvitysvaiheessa ulkopuolelle. Että jos sitä olisi haluttu niin kuin vuorovaikutteisesti viedä eteenpäin ja niin ajatella ikään kuin sitä lopputulosta, että se saa positiivisen vastaanoton, niin olisi kyllä kunnat pitänyt ottaa mukaan aikaisemmassa vaiheessa. Suuressa kunnassa tehtävät päätökset tehdään kauempana kuin nyt sitten aikaisemmassa tapauksessa. Eli täällä kun olemme ihmisiä ihmisten keskellä ja ihmisiä päättäjien keskellä, nyt sitten kun tehdään päätökset mahdollisesti jossain muualla, vaikkapa nyt sitten siellä Tampereella, niin miten tämmöinen asia mahtaakaan sitten vaikuttaa tällaiseen nokialaiseen omaleimaisuuteen kaikkineen? No siinä tulee just tämä kasvottomuus, eli mitä isompi organisaatio, niin sitä kauempana päätetään. Ja Nokiallahan on paljon niin kuin omia asioita, että tässä voisi vaikka käyttää semmoista konkreettista esimerkkiä, että jos olet asunut Nokialla vaikka 60 vuotta, tehnyt renkailla 40 vuotta kolmivuorotyötä ja käytät nokialaisia kulttuuripalveluja, terveyspalveluja, niin me ollaan totuttu tiettyyn laatutasoon ja siihen, että meillä kehitetään tiettyjä asioita. Niin aika vaikea on nähdä, että jos me oltaisiin Suur-Tampereen kaupungin osa, että Suur-Tamperetta sinänsä kiinnostaisi ne asiat, mitkä on meille tärkeitä. Et kyllä pelkona on se, että ikään kuin verotulot kelpaa ja niillä kehitetään sitä keskusta nimenomaan, ei reuna-alueita. No sittenhän päästään tämmöisen asian tästä, kun omaleimaisuus ja historia ja niiden ylläpitäminen sitten, että jos nyt olisikin näin todellakin, että Nokia olisi osa Suur-Tamperetta, niin miten ihmiset täällä sitten ylläpitäisivät sitä tuntemusta ja tietämystään itsestään ja omasta historiastaan? No historiahan on toki ja pysyy, se ei muuksi muutu, mutta tietysti sitten se historian vaaliminen voisi kokea jonkunnäköistä heikkenemistä. Nokiallahan kuitenkin paljon, jos nyt vaikka Hinttalaa ajatellaan ja tämmöisiä asioita, niin niitä on vahvasti ihan niin kuin yhdistystenkin voimalla viety eteenpäin. Jotenkin tuntuu niin, että jos tämmöiseksi kaupungin osaksi Nokia muodostus, niin se saattaisi toisaalta tiivistää sitä kaikkien sektoreiden yhteistoimintaa. Tai se olisi jopa pakollista silloin, jos me haluttaisiin niin kuin säilyttää se Nokian oma leimaisuus. Ja tietysti yhdistysten kannalta niin se saattaisi heille asettaa aika semmoisia rankkoja taloudellisia vaatimuksia, koska
en usko, että tämmöisessä suuressa kunnassa yhdistystoiminnan tukeminen on sillä tasolla, kun se on tämmöisessä 30 000 ihmisen kaupungissa. Kun toisaalta taas, jos tästä yhdistysasiasta vähän jatketaan, niin tämmöisen paikallisuuden ylläpitäminen niin näille yhdistyksille ja kaupungin osille ja urheiluseuroille ja kulttuuriseuroille, niin heillehän tässä tarjoutuisi tavallaan mahdollisuus sitten edesauttaa sitä oman kulttuuritarjonsa kautta tapahtuvaa niin kuin aluetuntemusta ja tietämystä. Kyllä joo, ja se on vähän hankala kysymys, jos sitä ajattelee. Et jos mä nyt ajattelen vaikka jonkun eläkeläisjärjestön toimintaa, niin mä voin melkein vannoa, että Tampereella tällä hetkellä ei ole yhtä aktiivista toimintaa. Sehän on kolmantena sektorina toimii tässä kaupungissa niin, että ne liikuttaa satoja, jopa tuhansia ihmisiä viikossa. Ja se on tavallaan kaikki pois sieltä kunnan. Että kunnan ei tarvitse niitä tiettyjä palveluita järjestää, kun ne ihmiset pysyy vireenä. Ja heillä on sitä tietoa, taitoa ja nimenomaan sitä nokialaista omaleimaisuutta siinä toiminnassa. Ja he osaa hyödyntää sitä. Mutta no, ehkä mä oon negatiivinen tässä asiassa, mutta vaikea on nähdä, että se siitä ainakaan paranisi laadullisesti. Tuossa ennen haastattelua puhuimme siitä, että tämä ministeriön selvitys, se on lähes 600-sivuinen pumaska papereita, ja puhuttiin myöskin sitten vähän siitä, että missä määrin ihmiset ovat kiinnostuneita tästä kuntauudistusasiasta. Totesimme, että ehkä ovatkin, mutta eivät välttämättä pääse kiinni sitten niihin kaikkiin aiheisiin. Kysymys itse asiassa tässä, että miten missä määrin ja kiinnostaako ihmisiä sitten ylipäätään ottaen ne oman kunnan asiat tällaisessa tilanteessa, ihan vaan jo pelkästään siitäkin syystä, koska ne määrittäjät, joiden kautta nyt sitten keskustelua käydään, ovat niin kovin epäselvät. No ihan varmasti ihmisiä kiinnostaa se asia, mutta sellainen selvitys, jossa ei ole mitään konkreettista, niin totta kai kuntalainen, joka näkee ne asiat sieltä omasta näkökulmasta, niin sen on vaikea päästä siihen kiinni. Ja tässä selvityksessä olisi ollut hyvä olla niitä ihan konkreettisia asioita, että mitä se vaikuttaa sen tavallisen ihmisen tavalliseen arkipäivään, mitä se vaikuttaa työssäkäymiseen, mitä se vaikuttaa terveyspalveluihin, mitä se vaikuttaa lasten päivähoitoon, kouluun, mitä se vaikuttaa vanhusten hoitoon, koska ihan selvähän on se, että jos me ollaan tämän kokoisessa kunnassa, kun me nyt ollaan, niin meilläkin on haasteita niiden palveluiden järjestämisessä. Mutta sitten jos ajatellaan vaikka, että kun meidän vanhusväestö kasvaa, siis laajenee koko ajan, määrä kasvaa hirvittävästi, niin kyllä se aika ikävä tunne olisi, jos nokialainen ihminen joutuu vaikka tuettuun palveluasumiseen vaikka Lempäälään. Ja sitten toinen puolisko pariskunnasta jää tänne Nokialle. Niin siinä tulee ihan tämmöisiä käytännön asioita, mitä ei ehkä silloin voida ottaa niin hyvin huomioon kuin tällä hetkellä. Mennään sen verran vielä huomiseen päivään. Teillä on sitten huomenna Tampereella kuulemistilaisuus. Kerro vähän, mitä siellä tulee tapahtumaan. No, mulla nyt ei ihan tarkkaa ohjelmaa siitä ole, mutta siinä tietysti jokainen kunta tästä Tampereen ympäristöstä antaa sen oman lausuntonsa. Ja Nokiallahan on tosiaan 4 minuuttia aikaa lausua tämä oma näkökulmansa. Ja sitten siellä on Tampereen seudun kuntien yhteinen lausunto myöskin kuultavana. Ja sitten katsotaan, minkälaista keskustelua se aiheuttaa. Mutta olen käsittänyt, että Tampereen seutukunnat on suht yksimielisiä ollut ja linjat on aika samanlaisia. Että meillähän on kuitenkin aika erilaisiakin kuntia tässä ympäristössä, että rakenteet on aika eri tavalla muodostunut. Tarkempi selvitys sitten silloin 13.4. Kyllä, huhtikuun 13. päivä. Selvä. Kiitos paljon haastattelua ja onnea siihen huomiseen päivään. Kiitoksia.